Thomas Bergmanin ei olisi koskaan pitänyt hyväksyä sitä työtä. Skandinaavisiin kansanperinteisiin erikoistuneena antropologina hän oli saanut aiemminkin outoja pyyntöjä. Ihmisiä, jotka halusivat hänen tutkivan peikkolegendoja, dokumentoivan hämäriä pakanallisia juhlia tai vahvistavan suvussa sukupolvelta toiselle kulkeneita tarinoita. Mutta Christian Haugenin kirje oli erilainen. Se saapui paksussa, iän kellastamassa kirjekuoressa, suljettuna punaisella vahalla, johon oli painettu symboli, jota Thomas ei tunnistanut. Käsiala oli vanhaa ja muodollista, kirjoitettu arkaiseen Norjaan, jota hänen täytyi kääntää hitaasti. Professori Bergman, kirjoitan Grönskogin yhteisön puolesta, Norjan sisämaan vuoristosta. Meillä on perinne, joka on dokumentoitava ennen kuin on liian myöhäistä. Vanhukset kuolevat ja heidän mukanaan katoaa todellinen tieto. Tuletteko? Kirjeen mukana oli valokuva. Pieni kylä, enintään 10 tummaa puutaloa, ympärillään niin tiheä mäntymetsä, että se näytti imevän valon itseensä. Keskellä seisoi puukirkko, sauvakirkko, niin vanha, että Thomas tiesi heti sen kuuluvan historian kirjoihin, mutta se ei kuulunut. Hän ei ollut koskaan kuullut Grönskogista. 2 kuukautta myöhemmin lokakuussa Thomas ajoi vuokrattua pakettiautoa tietä pitkin, jota tuskin saattoi kutsua tieksi yhä korkeammalle vuorille. GPS oli lakannut toimimasta tunti sitten. Puhelimessa ei ollut kenttää ollut 2 tuntiin. Hän seurasi vain Christianin käsin kirjoittamia ohjeita. 5. jyrkän mutkan jälkeen etsi merkitty puu. Käänny oikealle siihen, missä ei näytä olevan tietä. Ja siellä se oli. Valtava puu, jonka kaarnaan oli kaiverrettu symboleja, jotka muistuttivat riimuja, mutta vääristyneitä, jotenkin vääriä. Thomas kääntyi. Tie oli vain 2 jäätynyttä mutauraa metsän halki. Oksat raapivat auton kattoa. Päivänvalo, joka jo 4 iltapäivällä oli näillä leveysasteilla heikkoa, ei juuri läpäissyt puiden latvuksia. 20 minuutin jälkeen, jotka tuntuivat tunneilta, metsä aukeni äkillisesti, ja siellä oli Grönskog. Se oli juuri kuten valokuvassa, mutta pahempi. Talot olivat tummempia, vinompia kuin ne olisivat hitaasti vajoamassa maahan. Sauvakirkko hallitsi kaikkea. 3-kerroksinen mustaa puuta, terävät kattorakenteet ja veistetyt lohikäärmeenpäät, jokainen osoittamassa eri suuntaan, kuin ne vartioisivat metsää. Ihmisiä ei näkynyt. Ikkunoissa ei palanut valoja, vaikka oli jo lähes pimeää. Thomas pysäköi auton sille, mikä näytti kylän aukiolta, pelkkä avoin alue kovaa maata. Hän nousi ulos, kylmä ilma puraisten keuhkoja. Lokakuu Norjan vuoristossa oli armoton. Professori Bergman. Thomas säpsähti ja kääntyi nopeasti. Mies oli ilmestynyt tyhjästä. Pitkä ja laiha lähes hauraaksi asti, ehkä 70. Pitkät valkoiset hiukset ulottuivat hartioille. Silmät olivat niin vaaleansiniset, että ne näyttivät melkein värittömiltä. Christian Haugen. Kyllä. Tervetuloa Grönskogiin. Hänen englannin kielensä oli virheetöntä, vaikka aksentti oli raskas. Olemme odottaneet teitä jo päiviä. Eksyin muutaman kerran. Ne ohjeet olivat oikeat, mutta Grönskog ei halua tulla löydetyksi helposti. Christian hymyili, mutta hymy ei yltänyt silmiin. Tulkaa, teidän täytyy olla väsynyt. Olemme valmistelleet huoneen. Thomas seurasi häntä aukion poikki kohti yhtä suuremmista taloista. Kävellessään hän huomasi liikettä muiden talojen ikkunoissa, verhojen värähtelyä, varjoja, jotka tarkkailivat. Kuinka monta ihmistä täällä asuu? Hän kysyi. Nyt vain 18. Ennen meitä oli 60, mutta nuoret lähtevät. Osloon, Trondheimiin, Bergeniin. He etsivät modernia elämää. Christian sylkäisi viimeiset sanat kuin ne olisivat myrkkyä. He eivät ymmärrä, mitä jättävät taakseen, mitä me suojelemme täällä. He astuivat taloon. Sisätila oli yllättävän kodikas, tuli paloi takassa, huonekalut olivat vanhoja, mutta hyvin pidettyjä, ilmassa leijui keiton tuoksu. Keittiössä seisoi nainen selkä heihin päin. Tummat hiukset oli letitetty ja ne ulottuivat vyötärölle asti. Tässä on Astrid, Christian sanoi.
Siskon tyttäreni. Hän huolehtii teistä vierailunne aikana. Astrid kääntyi. Hän oli nuori, ehkä 35, ja hänen tummanvihreät silmänsä tutkivat Thomasta hämmentävän intensiivisesti. Professori, hän sanoi sujuvalla englannilla. Toivon, että matkanne oli turvallinen. Oli. Kiitos, että otitte minut vastaan. Päivällinen on tunnin kuluttua, Christian sanoi. Levähkää. Sen jälkeen puhumme siitä, miksi olette todella täällä. Hän poistui, jättäen Thomaksen Astridin kanssa. Astrid näytti hänelle huoneen, pienen mutta siistin, ikkunasta avautui näkymä metsään. Sängyllä oli paksuja villahuopia, jotka tuoksuivat laventelilta ja joltakin muulta, yrttimäiseltä, jota Thomas ei tunnistanut. Jos tarvitsette jotain, olen keittiössä, Astrid sanoi. Hän pysähtyi ovelle. Professori, saanko kysyä yhden asian? Totta kai. Mitä tiedätte Grönskogista ennen tänne tuloanne? Vain sen, mitä Christian kirjoitti, että tämä on vanha yhteisö, jolla on perinteitä, jotka täytyy dokumentoida. Ja uskotteko siihen, että kyse on vain dokumentoinnista? Thomas kurtisti kulmiaan. Pitäisikö minun uskoa johonkin muuhun? Astrid katsoi häntä pitkään hiljaa. Luulen, että saatte pian tietää. Hän lähti ja sulki oven pehmeästi. Thomas istui sängylle, äkkiä uupuneena. Ehkä hänen olisi pitänyt kysyä enemmän ennen kuin tuli. Ehkä hänen olisi pitänyt tutkia asiaa paremmin. Mutta hän oli täällä nyt. Ja hänellä oli työ tehtävänä. Hän asettui makuulle vain levätäkseen silmiään hetken. Kun hän heräsi, oli täysin pimeää. Huoneen takka oli sammunut ja ulkoa kuului ääniä. Laulua. Ääniä yhtenä kuorona laulamassa kieltä, joka ei ollut norjaa. Se oli vanhempaa. Syvempää. Thomas meni ikkunan luo. Aukio oli valaistu soihduilla. Kaikki Grönskogin 18 asukasta olivat siellä, muodostaen täydellisen ympyrän sauvakirkon ympärille. Heillä oli yllään tummat viitat huppuineen, ja he lauloivat. Christian seisoi edessä, kädet kohotettuina, pitäen jotakin, joka välkehti soihtujen valossa. Veistä. Pitkää. Kaarevaa. Thomas oli vetäytymässä pois ikkunalta, kun Christian käänsi päänsä. Suoraan kohti Thomaksen ikkunaa. Vaikka välimatkaa oli ja ympärillä pimeyttä, Thomas olisi voinut vannoa, että heidän katseensa kohtasivat, ja Christian hymyili. Päivällinen tarjoiltiin 8. Thomas tuli alas yrittäen näyttää rauhalliselta, vaikka hänen sydämensä hakkasi yhä sen vuoksi, mitä hän oli nähnyt. Christian ja Astrid istuivat pöydässä, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Lampaanlihakeittoa, tummaa leipää, kotitekoista olutta. Nukuitko hyvin, Christian kysyi. Kyllä, mutta heräsin ja näin. Ulkona oli ihmisiä, he lauloivat. Aivan, hämärän rukoukset, vanha perinne. Teemme ne joka ilta, kun vintermörke lähestyy. Vintermörke? Talvipimeys, Astrid käänsi. Kun aurinko lakkaa nousemasta viikoiksi, täällä pohjoisessa se on pidempi ja voimakkaampi. Mitä varten rukoukset ovat? Christian ja Astrid vaihtoivat katseita. Tasapainon ylläpitämiseksi, Christian sanoi lopulta. Valon ja pimeyden välillä, sen maailman, jonka te tunnette, ja sen, mikä elää varjoissa. Thomas naurahti hermostuneesti. Puhutte hyvin kirjaimellisesti. Koska tämä on kirjaimellista. Christian nojautui eteenpäin. Miksi luulette, ettei kukaan tiedä Grönskogista, professori? Miksi sitä ei ole kartoissa? Miksi siitä ei ole mainintoja historiallisissa lähteissä? Eristäytyminen? Ehkä yhteisö on pitänyt itsensä tarkoituksella erillään. Osittain oikein, mutta todellinen syy on se, ettei Grönskogin pitäisi olla olemassa. Ei sen historian mukaan, jota kirjoissa kerrotaan. Tämä kylä, tämä kirkko, meidät pyyhittiin pois, poistettiin, unohdettiin tarkoituksella. Kenen toimesta? Katolisen kirkon ensin 1100-luvulla, sitten luterilaisen kirkon 1500-luvulla, sen jälkeen Norjan valtion 1800-luvulla. Kaikki yrittivät hävittää meidät, koska he tiesivät, mitä me täällä teemme, mitä me varjelemme. Astrid laski kätensä Christianin käsivarrelle. Sitä ehkä meidän pitäisi odottaa. Hän saapui vasta. Ei ole aikaa odottaa. Christian kääntyi Thomaksen puoleen, silmät palavia.
Wintermörke alkaa 3 päivän kuluttua, ja tämä vuosi on erityinen. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 500 vuotta viimeisestä täydestä rituaalista. Rituaalista? Professori Bergman, Thomas, voinko kutsua sinua Thomakseksi? Thomas nyökkäsi. Thomas, tiedätkö keitä vanhat ovat? Pohjoista mytologiaa muinaiset jumalat, eivät jumalia, heitä edeltäviä. Olemassa ennen Odinia, ennen Thoria, ennen kuin ihmisillä oli sanoja sille, mitä he pelkäsivät. Christian nousi ja käveli takan luo. Esi-isämme tiesivät, todelliset esi-isät, ennen kuin kristinusko tuli ja pyyhki tiedon pois. He tiesivät, että maan syvyyksissä, pimeissä paikoissa, joihin valo ei ole koskaan yltänyt, on jotakin. Ja he tiesivät, että se on nälkäistä. Nälkäistä mille? Palata, nousta, kulkea maailmassa jälleen, kuten se teki aikakausina ennen aikakausia. Thomas laski haarukan pöydälle, ruokahalu kadoten. Tämä kuulostaa hulluudelta, taikauskolta, Christian nauroi katkerasti. Niin kaikki sanovat, kunnes he näkevät, kunnes he tuntevat. Sinä tunnet sen, Thomas. Kun Wintermörke todella saapuu, kun pimeys asettuu, tunnet jonkin muuttuvan, jonkin heräävän. Miksi toitte minut tänne? Tarvitsetteko todella antropologia? Astrid vastasi, ääni pehmeä mutta päättäväinen. Tarvitsemme todistajan, ulkopuolisen. Jonkun, joka voi dokumentoida ja sitten kertoa maailmalle, jos on tarpeen. Kertoa mitä? Että Grönskog on pitänyt vartion 1000 vuoden ajan. Että olemme suorittaneet rituaalit, maksaneet hinnan ja pitäneet vanhat unessa. Christian palasi pöydän ääreen. Mutta meitä on nyt vain 18. Ennen meitä oli satoja. Ja 500 vuoden rituaali vaatii enemmän. Enemmän mitä? Hiljaisuus. Sitten Christian sanoi, verta. Thomas työnsi tuolinsa taakse. Luulen ymmärtäneeni väärin. Et ymmärtänyt. Astrid tarttui häntä käsivarresta yllättävän voimakkaasti. Ole hyvä, istu. Anna meidän selittää loppuun. Vastoin parempaa harkintaansa Thomas istui. Vanhat nukkuvat, Christian aloitti, mutta eivät syvästi. Ja 500 vuoden välein he liikkuvat, yrittävät herätä. Ja jos he heräävät, mitä sitten tapahtuu? Emme tiedä tarkasti. Emme ole koskaan antaneet sen tapahtua, mutta vanhat tarinat kertovat ajasta, jolloin he kulkivat vapaina. Ikuisesta talvesta, nälästä, joka söi kaiken. Ihmisistä, jotka muuttuivat olennoiksi, jotka eivät enää olleet ihmisiä. Tarinoita. Professori, kuinka monilla kulttuureilla maailmassa on myyttejä ikuisesta talvesta, maailmanlopusta jään alla, Fimbulvinter pohjoismaisessa perinteessä, jääkausi muualla. Entä jos ne eivät ole vertauskuvia? Entä jos ne ovat muistoja? Thomas halusi nauraa, halusi nousta ja lähteä. Mutta Christianin ehdoton vakavuus ja Astridin silmissä oleva aito pelko saivat hänet epäröimään. Vaikka uskoisinkin, hän sanoi varovasti, mitä te tarkalleen ottaen odotatte minun tekevän? Tarkkaile, dokumentoi. Ja jos emme selviä, Christian piti tauon. Kerro maailmalle, mitä yritimme tehdä. Miksi sillä oli merkitystä? Jos ette selviä, suunnitteletteko jotain, mikä voi tappaa teidät? Rituaali vaatii uhrin, Astrid sanoi hiljaa. Se on aina vaatinut, mutta ennen meitä oli satoja. Nyt jokainen elämä on arvokas, ja silti se on tehtävä. Kylmä kulki Thomaksen selkäpiitä pitkin, eikä se johtunut huoneen lämpötilasta. En voi olla osa joukkoitsemurhaa. Tämä ei ole itsemurhaa, Christian sanoi tiukasti. Tämä on velvollisuus. Vastuu, joka on kulkenut sukupolvelta toiselle. 3 päivää ei riitä vakuuttamaan sinua, mutta ehkä se riittää näyttämään. Näyttämään mitä? Miksi? Christian nousi. Tule. On jotain, mikä sinun täytyy nähdä. He veivät hänet ulos, pimeän aukion halki kohti sauvakirkkoa. Kirkko kohosi yötä vasten, tummempana kuin sitä ympäröivät varjot. Christian avasi raskaat puuovet. Sisällä kynttilän valo välkkyi, paljastaen näkymän, joka vei Thomakselta hengen. Seinät olivat täynnä kaiverruksia. Ei tyypillisiä kristillisiä kuvioita, vaan jotakin paljon vanhempaa. Vääntyneitä hahmoja, puoliksi ihmisiä, puoliksi eläimiä.
Symboleja, jotka näyttivät liikkuvan lepattavassa valossa. Ja keskellä kaikkea, alttarin takana koko seinän peittävä valtava kaiverrus. Thomas astui lähemmäs, kykenemättä estämään itseään. Kaiverrus esitti jotakin nousemassa maasta. Ei yhtä olentoa, vaan monia sulautuneina mahdottomaksi massaksi raajoja, kasvoja ja asioita, joita ei pitäisi olla olemassa. Ja niiden yläpuolella ihmishahmoja kädet kohotettuina, tarjoamassa jotakin, tarjoamassa itseään. Tämä kirkko rakennettiin paikan päälle, Christian sanoi hänen takanaan. Kohtaan, jossa maailmojen välinen raja on ohuin, missä vanhat ovat lähimpänä pintaa. Esi-isämme rakensivat tämän sinetiksi, sulkeakseen, ja 500 vuoden välein sinetti on uusittava. Verellä, elämällä tahdolla, vapaaehtoisella uhrauksella. Christian laski kätensä Thomaksen olkapäälle. 12 elämää, sen muinainen rituaali vaati, 12 sielua, valmiita laskeutumaan, pitämään vanhat paikoillaan vielä 500 vuotta. Teitä on 18, enemmän kuin 12. Tarvitsemme 12 rituaaliin, 6 pitämään vartion sen jälkeen ja, hän epäröi, ja todistajat kertomaan tarinan, varmistamaan, että jos epäonnistumme, toiset tietävät. Thomas katsoi Astridia. Sinä aiot, olen yksi niistä 12, Astrid sanoi yksinkertaisesti. Synnyin tietäen, että tämä olisi kohtaloni. Äitini oli yksi 12 500 vuotta sitten, ja tyttäreni on 500 vuoden kuluttua, jos kaikki menee hyvin. Tämä on hulluutta. Tämä on uskoa, Christian korjasi. Uskoa johonkin, joka edeltää kaikkia järjestäytyneitä uskontoja. Uskoa siihen, että jotkut uhrit merkitsevät jotakin. Thomas perääntyi. En voi olla osa tätä. En voi katsoa ihmisten kuolevan taikauskon vuoksi. Siinä tapauksessa lähde, Astrid sanoi. Hänen äänessään ei ollut vihaa, vain surua. Tie on auki. Kukaan ei estä sinua. Mutta, Christian lisäsi, jos lähdet, vietät loppuelämäsi miettien. Ja kun talvi tulee kylmempänä kuin koskaan, kun tarinat alkavat vuorilla nähdyistä asioista, joiden ei pitäisi olla olemassa, tiedät, että olisit voinut dokumentoida totuuden. Thomas seisoi paikallaan, repeytyneenä rationaalisen epäuskon ja jonkin syvemmän välille. Jonkin alkukantaisen mielessään, joka kuiskasi, että ehkä, vain ehkä, he eivät olleet hulluja. 3 päivää, hän sanoi lopulta. Jään 3 päiväksi. Tarkkailen valmisteluja, dokumentoin, mutta en osallistu murhaan. Kukaan ei pyydä sitä, Christian sanoi. Pyydämme vain, että todistat. Ja että jos selviät, kerrot totuuden. Jos selviän. Christian ei vastannut. Hän katsoi vain seinän kaiverrusta, niitä asioita, jotka nousivat maasta avoimin suin ja ikuisella nälällä, ja ensimmäistä kertaa Thomas ymmärsi. Rituaali ei koskenut vain niitä 12, jotka laskeutuisivat. Se koski jonkin pitämistä alhaalla. Ja jos he epäonnistuisivat, kukaan ei selviäisi. Seuraavat 3 päivää olivat Thomaksen elämän oudoimmat. Hän dokumentoi kaiken. Aamunkoiton ja hämärän rukoukset. 12 valitun valmistelut, ei vain Astridin ja Christianin, vaan myös muiden, jotka Thomas oppi tuntemaan. Kaikki rauhallisia. Kaikki alistuneita. Jotkut jopa näyttivät olevan sovussa sen kanssa, mitä oli tulossa. Siellä oli Erik, 60 seppä, joka takoi 12 veistä, joita rituaalissa käytettäisiin. Jokainen niistä oli merkitty riimuilla, joiden hän sanoi olevan sidonnan sanoja. Siellä oli Solveig, vanhin heistä, lähes 90, joka muisti edellisen rituaalin lapsuudestaan. Näin isoäitini laskeutuvan, hän sanoi katse kaukana. Näin maan nielevän hänet, ja 3 päivän ajan kuulin hänen huutonsa alhaalta. Mutta 4. päivänä tuli hiljaisuus, ja sinä vuonna talvi oli leuto. Tiesimme, että se oli toiminut. Ja oli muitakin nuorempia, heidän joukossaan vain 16-vuotias poika nimeltä Magnus. Kukaan ei tiennyt, kuka hänen vanhempansa olivat. Koko yhteisö oli kasvattanut hänet. Sinun ei tarvitse tehdä tätä, Thomas sanoi hänelle toisena päivänä. Olet vielä lapsi. Olen tarpeeksi vanha valitsemaan, Magnus vastasi.
ja minä valitsen suojella, kuten esi-isäni valitsivat. Thomas yritti väitellä, yritti järkeillä, yritti vakuuttaa heidät siitä, että olisi muitakin keinoja, mutta he vain hymyilivät surullisesti ja jatkoivat valmistelujaan. Toisena päivänä Astrid vei hänet katsomaan jotakin. He kävelivät metsän halki lähes tunnin, kunnes saapuivat aukiolle, ja siellä Thomas näki kiviä, satoja, jokainen kaiverrettu nimellä ja päivämäärällä. Jokainen 500 vuoden rituaali, Astrid selitti. Jokainen sielu, joka on laskeutunut, 1000 vuotta uhrauksia hakattuna kiveen. Thomas luki nimiä, päivämääriä, jotka ulottuivat vuoteen 1525, vuoteen 1025 ja vielä kauemmas. Ja tässä Astrid osoitti 12 valmiiksi asetettua kiveä. Meidän nimemme on jo kaiverrettu. Olemme jo kuolleita, professori. Emme vain ole vielä suorittaneet tekoa. Miten voit hyväksyä tämän niin rauhallisesti? Astrid katsoi häntä niillä intensiivisillä vihreillä silmillään. Onko sinulla lapsia, professori? Ei. Silloin et ehkä voi täysin ymmärtää, mutta kuvittele, että voisit pelastaa koko maailman käsittämättömältä kärsimykseltä. Ja kaikki mitä se vaatisi, olisi sinun elämäsi. Etkö tekisi niin? Tämä on eri asia. Te ette voi tietää varmasti. Tiedämme. Hänen äänensä oli vakaa. Me tunnemme sen. Yhä voimakkaammin, mitä lähemmäs Wintermörke tulee. Jokin herää alhaalla, ja jos sitä ei sidota uudelleen, hän ei jatkanut, ei tarvinnut. Sinä yönä Thomas ei saanut unta. Hän makasi kuunnellen kylän ääniä, askeleita, kuiskauksia ja kaiken alla jotakin muuta. Ääntä, joka oli niin matala, että sen ennemmin tunsi kuin kuuli, kuin sydämenlyönti, kuin jonkin valtavan hengitys. Se tuli maan alta. 3. päivänä taivas ei kirkastunut. Aurinko nousi, tai sen olisi pitänyt, mutta valo oli outoa, suodattunutta, kuin jokin olisi imennyt sen ennen kuin se ehti maahan. Se on alkanut, Christian sanoi aamiaisella. Hän näytti vanhemmalta, uupuneemmalta. Todellinen Wintermörke, ei luonnollinen arktinen talvipimeys, vaan se toinen. Se, joka nousee alhaalta. Thomas katsoi ikkunasta ulos. Metsä näytti tummemmalta, tiheämmältä, ja puiden välissä oli liikettä. Asioita, jotka eivät olleet eläimiä. Muotoja, jotka katosivat, kun hän yritti tarkentaa katseensa niihin. Näetkö, Astrid sanoi hänen takanaan. Alat nähdä todella. Mitä nuo ovat? Palvelijoita, sirpaleita, osia vanhasta, jotka ovat ryömineet esiin halkeamien kautta. Ne vahvistuvat, mitä lähemmäs rituaali tulee, ja jos emme ehdi, hänen ei tarvinnut jatkaa. Päivä kului viimeisten valmistelujen sumussa. 12 valittua peseytyivät erityisesti valmistetussa vedessä, jossa oli yrttejä, joiden Solveig sanoi olevan ajalta ennen aikaa. He pukeutuivat yksinkertaisiin valkoisiin pellavaviittoihin. Ja kun yö saapui, tai se mikä tässä pysyvässä pimeydessä kulki yön nimellä, he kokoontuivat aukiolle. Kaikki 18 ja Thomas. Christian seisoi keskellä, käsissään kirja niin vanha, että sen sivut olivat lähes murenemassa. On aika, hän sanoi. Hänen äänensä kaikui oudosti pimeydessä. Rituaali alkaa keskiyön kellon soidessa. Valitut, astukaa esiin. 12 astui eteen. He muodostivat ympyrän Christianin ympärille. Astrid katsoi Thomasta viimeisen kerran. Hänen silmissään oli pelkoa, mutta myös päättäväisyyttä. Ja jotakin muuta, anteeksi pyyntöä. Ikään kuin hän olisi pyytänyt anteeksi sitä, mitä Thomas oli kohta näkevä. Christian alkoi lukea kirjasta. Sanat eivät olleet norjaa, eivät edes kieltä, jonka Thomas tunnisti. Ne olivat muinaisia, kurkusta kumpuavia, niin raskaita kuunnella, että pelkkä ääni sai kurkun särkemään. Ja hänen lukiessaan maa alkoi täristä. Thomas perääntyi, kompastui ja kaatui. Ne 6, jotka eivät olleet laskeutumassa, auttoivat hänet ylös ja pitivät hänestä kiinni. Tarkkaile, yksi heistä kuiskasi. Ole todistaja. Aukion keskelle siihen, missä aiemmin oli vain kovaa maata, alkoi muodostua halkeama. Ei luonnollinen halkeama. Tämä avautui kuin suu,
kuin maa olisi ollut vain ihoa jonkin ontton päällä, ja halkeamasta kuului ääni. Vaikerointi, hengitys ja jotakin pahempaa, naurua. Ei inhimillistä, ei koskaan inhimillistä, ja silti naurua kauheaa iloa jostakin, joka oli vihdoin melkein vapaa. 12 astui halkeamaan. He eivät kävelleet, heidät vedettiin, kuin näkymättömät köydet olisivat kiskoneet heitä. Yksi kerrallaan he katosivat alla olevaan pimeyteen. Astrid oli viimeinen. Hän katsoi Thomasta, sanoi jotakin, jota Thomas ei kuullut maan alta nousevan äänen vuoksi, mutta hän luki hänen huuliltaan. Muista. Ja sitten Astrid vedettiin alas. Halkeama alkoi sulkeutua, mutta hitaasti, liian hitaasti, ja sen kautta Thomas näki syvyyksiä, joita ei pitäisi olla olemassa, pimeyttä, jolla oli rakenne, jolla oli elämä, ja siinä pimeydessä liikkuvia asioita. Olentoja monine raajoineen, suita siellä, missä suita ei pitäisi olla. Nälkää, joka ei koskaan tyydy. Vanhat, todellisia, kauhealla tavalla mahdottomia ja todellisia. Ja 12 laskeutuivat heitä kohti, veitset mukanaan, sidonnan sanat mukanaan, omat elämänsä uhrina ja sinettinä. Thomas kuuli huudot, kuuli lihan repeämisen, luiden murtumisen, uhrin täyttymisen, ja hitaasti, hyvin hitaasti, halkeama alkoi sulkeutua nopeammin. Nauru lakkasi, taistelun äänet vaikenivat, jäljelle jäi vain hiljaisuus, ja lopulta maan viimeisen sulkeutuvan äänen saattelemana halkeama katosi kokonaan. Thomas makasi maassa, muistamatta kaatuneensa. 6 elonjäänyttä olivat polvillaan rukoillen hiljaa, ja hitaasti, hyvin hitaasti, valo alkoi palata. Ei paljon. Oli yhä talvi Norjan vuoristossa. Pimeää olisi vielä kuukausia, mutta tämä oli nyt luonnollista pimeyttä. Ei sitä elävää, nälkäistä pimeyttä, joka oli noussut alhaalta. Vanhat oli sidottu uudelleen, 500 vuodeksi, mutta millä hinnalla? Thomas Bergman palasi yliopistolle 6 päivää myöhemmin. Hän ajoi tietä, jota tuskin saattoi kutsua tieksi, metsän halki, joka tuntui yrittävän pidätellä häntä, kunnes hän lopulta saavutti sivilisaation. Hänen kollegansa huomasivat muutoksen hänessä heti. Jotakin hänen silmissään, jotakin, minkä hän oli nähnyt. Hän kirjoitti raporttinsa, dokumentoi kaiken. Ottamansa valokuvat, vaikka puolet niistä oli vioittunut, näyttäen pelkkää kohinaa siinä, missä halkeama oli ollut. Kuvaamansa videot, vaikka ääni oli pelkkää häiriötä. Mutta hänellä oli muistiinpanot. Hänellä oli todistus. Kukaan ei uskonut. Fascinoivaa kansanperinnettä, he sanoivat. Eristäytynyt yhteisö, mielenkiintoisia uskomuksia, mutta Thomas et kai todella usko, että he kutsuivat jotakin. Hän lakkasi yrittämästä vakuuttaa heitä, mutta hän tietää. Ja joskus, myöhään yöllä, kun lumi sataa raskaasti ja talvi tuntuu kylmemmältä kuin sen pitäisi, Thomas ajattelee Astridia. Hän ajattelee Astridia laskeutumassa siihen pimeyteen, ajattelee 12, sitomassa jotakin, jonka ei olisi koskaan pitänyt herätä. Ja hän kysyy itseltään, 500 vuoden kuluttua, kuka tekee tämän uudelleen? Grönskogissa oli jäljellä vain 6 selviytyjää, vanhuksia, ei lapsia. Kun seuraava rituaali koittaa, kuka laskeutuu? Kuka pitää vanhat unessa? Thomas ei tiedä vastausta, mutta hän tietää, että jonkun on se selvitettävä. Sillä vuonna 2025, kun wintermörke palaa, kun maa alkaa halkeilla ja tuo nauru alkaa kaikua syvyyksistä, jonkun on oltava paikalla. Jonkun on tehtävä valinta ja laskeuduttava. Tai kaikki saavat tietää, mitä ikuinen talvi todella tarkoittaa. Thomas säilyttää Grönskogin koordinaatit sinetöidyssä kirjekuoressa, ohjeet, kuinka perille pääsee, asiakirjat, jotka selittävät rituaalin. Ja hän toivoo, että kun aika koittaa, löytyy joku tarpeeksi rohkea, joku, joka uskoo, joku, joka on valmis uhraamaan. Sillä vaihtoehto on jotakin, mistä ihmiskunta ei selviäisi. Hän tietää sen nyt. Hän näki sen omin silmin. Vanhat ovat siellä alhaalla, ovat aina olleet, tulevat aina olemaan, nukkumassa, odottaen, nälkäisinä,
ja vain ohut viiva verta ja uhrausta pitää ne loitolla, toistaiseksi.